Ja tässä kapteeni. Johtuen Helsinki-Vantaan ruuhkaisuudesta laskeuduimme tänne noin 10 minuuttia myöhässä. Ja sää täällä Helsingissä on kuurosateinen ja lämpötila 7 astetta. Kiitos. Ja tässä kapteeni. Valitettavasti kehäteillä oli hieman ruuhkaa, mutta jälleen ollaan turvallisesti perillä. Edessä oikealla siintää lapseni Niko ja Jessica ja tässä vierelläni vaimoni Kaarina. Kiitoksia. Ilman lämpötila on plus 21 astetta ja suhteellinen kosteus mukavat 57. Mitenkäs catering tänään? Kalkkunaa, hilloa, perunaa, persiljaa, luumuja. Mikäs teitä vaivaa? Oletko kunnossa?